Minä olen Harri ja huudan käytävällä. Tupipakiota järjesty ja rintaketurien pyöritä. Ennen olin alikessun, nyt kersantti. Kun patterin päällikkö minut ylensi. En ehkä ole mikään katsupoliisikin, vaikka minulla on hieman väärät sääretkin. Ihmeellä mulla on meno tosi rankkaa, kun ravintolaan vaapun niin kuin on koakka. Äkän kierrän ympäri oken, äkän kierrän ympäri oken, äkän kierrän ympäri oken, olenhan Harri. Äkän kierrän ympäri oken, äkän kierrän ympäri oken, perkele! Olenhan Harri. Kerran kun matkustin mä VR:llä, ihmepojan kohtasin, se löi mua nyrkillä. Siitä sitten Riihimäen sairaalaan mä pyörin, laittoi sairaanhoitaja huuleeni nyörin. Äkän kierrän ympäri oken, äkän kierrän ympäri oken, äkän kierrän ympäri oken, olenhan Harri. Äkän kierrän ympäri oken, äkän kierrän ympäri oken, äijäpäitä! Olenhan Harri. Tahdissa meis. Tahdissa meis. Tahdissa meis. Tahdissa meis. Äkän kierrän ympäri oken, äkän kierrän ympäri oken, äkän kierrän ympäri oken, olenhan Harri. Äkän kierrän ympäri oken, äkän kierrän ympäri oken, perkele! Olenhan Harri. Piru vie.